Tässä Miika ja Mikkelin jukurit. Terve. Tai iltaahan tämä nyt jo on. Hei, sellainen juttu, että työpaikoilla on nyt ollut paljon tätä kiusaamishommaa, niin voisiko se loppua, kun ei oikein ole kivaa kiusata niinku ihmisiä. Mä tiedän monta ihmistä, jotka on kiusannut mun työpaikalla, että nyt kannattaisi loppua, kun se on niinku vähän niinku sellaista, sanotaanko hulluilua ja vähän niinku sellaista epäkohteliasta käytöstä se. Jos kiusaat työpaikalla, niin sä tiedät kyllä, mitä siitä seuraa. Ai mikä vastustaja on jukureilla ensi viikolla? No, mä voin näyttää tässä nyt ennen kuin kello on 8, niin mä menen kohta iltapalalle, niin mä näytän tossa. Siinä on meidän vastustaja ensi viikolla. KK, eli vieraspelissä. Ollaan työpaikasta nyt oli puhe, niin jos työpaikalla kiusataan, niin kannattaa kertoa henkilökunnalle ihan. Niin kuin munkin työpaikalla kerrotaan aina henkilökunnalle, jos joku kiusaa, niin siellä aina sanotaan. Mutta hyvä vinkki kaikille ihmisille, että älä kiusaa työpaikoilla tai koulussa, ketkä nyt on koulussa vielä ja ammattikoulussa, niin älä kiusaa toista ja niin, et sitten niinku aiheuta toiselle pahaa mieltä ja kaikkea tälleen, niin. Olis kaikillakin ihan hyvä mieli aina peruskouluissa ja ammattikouluissa ja tälleen, niin. Mut ottakaa nuoret oppia siitä, miten kouluissa käyttäydytään ja ollaan ja näin, mä itse bolaajuusaikaan, kun olin vielä tuolla Pieksämäellä, niin kävi niin, että kihon pojat kiusas mua silloin, niin oli kyllä aika dramatiikkaa se ja näin, sitten voinut olla enää siellä ja lähin pois sieltä, niin tuli niin noostuttava olo sen jälkeen, niin, että en voinut sietää enää sitä, niin. Sitten se loppui vähän ajan päästä, sitten jatkoin siellä hetken aikaa ja sitten tuli tämä katastrofaalinen tyttöystävä matsi ja sitten tuli kaikkea tämmöistä sekaannusta näin, sitten kun valmistuin kodinhuoltajaksi, niin tulin sitten tänne Mikkeliin ja menin Savosettiin ja jatkan siellä edelleenkin töitä ja teen paljon töitä ja näin, niin. Mut jos ymmärrätte, mitä tarkoitan tällä kiusaamisella. Kuten Järppi 96 sanoi, koulukiusaaminen on ja työkiusaaminen on ihan typerää, että se pitää loppua ihan kokonaan. Mullakin on tätä samaa tapahtunut tänäänkin ja sitten. Mutta ei muuta kuin kaikille oikein hyvää yötä ja kommentoi ja tee oma koulukiusaamisvideosi, jos haluat tehdä, niin käytä peukkua ylös, jos tykkäät videosta, jos haluat peukkua alas, niin jos et tykkää, niin sitten vaan alas peukkua, niin. Mä haluan vielä nähdä ensi viikon jukureiden harkkapeli, niinkö vielä? No, siinähän se vielä on. Siinä on KK:ta vastaan. Ei muuta kuin kaikille oikein hyvää ja mukavaa viikonloppua. Palataan taas asiaan viikon päästä. Moi moi! Miika ja Mikkelin jukurit kiittää kaikkia. Moi moi!